Tässä on 15 kilowattia aurinkopaneeleilta Porvarikadun koululla. Sähkö käytetään omassa kiinteistössä. Paneelin koko on 140 wattia. Se on sopiva kokoinen käsitellä ja se on mekaanisesti kestävämpi kuin yli 200 wattiset paneelit. Telineet on tehty alumiiniprofiilista mittatilaustyönä. Kaikki johot on piilossa. Telineet on suunniteltu niin, että lumi on helppo poistaa. Kaikki tukirakenteet on ihan katon pinnassa. Me ollaan nyt kemian luokassa ja täällä on tuottonäyttö, josta nähdään hetkellinen teho, kumulatiivinen teho ja hiilidioksidikaasujen päästöjen säästö. Tässä on interaktiivinen näyttö, josta voidaan lukea päivittäiset tuotot, säästetty rahamäärä, kokonaisenergiamäärä. Täältä voidaan erilaisia lukemia saada ulos päivittäin tai kuukausittain. Voidaan verrata eri vuosia myös.